Axel Hanniel oli innostunut valokuvauksesta. Hänen setänsä Chantry, tunnettu journalisti, oli lahjoittanut hänelle vanhan mutta hyväkuntoisen kameran, jonka linssi tuntui vangitsevan yksityiskohdat kuin taikaiskusta. Eräänä aurinkoisena iltapäivänä, kun perhe kokoontui Delijoen rannalle, Axel päätti testata kameraansa tallentaakseen jotain erityistä. Sukunsa arvokkaimmat esineet, jotka olivat siirtyneet sukupolvelta toiselle. Hän pyysi isoäitiään rouva Silalahia tuomaan mukanaan perheen perintökalleuksia. Pöydälle levitettiin samettikangas, ja siihen asetettiin varovasti kulta- ja hopeaesineitä, koruja, sormuksia ja muita arvokkaita esineitä, jotka kertoivat tarinoita heidän esi-isistään. Kuvauslista oli selvä. Ensimmäinen kullatut rannerenkaat, jotka isoisoäiti oli saanut lahjaksi hääpäivänään. Toinen hopeinen kaulakoru, joka oli tuotu Suurmeksikosta perheen ensimmäisen kauppamatkan aikana. Kolmas perhesormukset, joissa oli kaiverrettuna sukujen nimet ja vuosiluvut. Neljäs korvakorut, joissa roikkui pieniä jalokiviä ja jotka Chantry oli tuonut lahjaksi äidilleen yhdeltä ulkomaanreissultaan. Viides vanha medaljonki, jonka sisällä oli haalistunut valokuva Sollenista ja hänen vaimostaan nuorena. Axel asetti kameran jalustalle ja sääteli linssiä huolellisesti. Valosiivi löytyi viereisestä akasiapuusta, ja auringonsäteet loivat jokaiselle esineelle pehmeän hehkun. Hän käänsi sormuksista yhden niin, että kaiverrus erottui selvästi, ja siirsi kaulakorua hieman valon suuntaan. Kuvaushetki oli enemmän kuin pelkkä tekninen tehtävä. Axel tunsi itsensä tarinankertojaksi, joka ikuisti hetkiä ja muistoja sukunsa historiasta. Hän huomasi, miten jokainen esine, olipa kyse kullista, hopeista, koruista, sormuksista tai perintökalleuksista, hehkui kuin olisi halunnut kertoa oman tarinansa kameran linssin kautta. Jokainen napsahdus kamerassa oli kuin lupaus siitä, että nämä esineet ja niiden mukanaan kantamaat muistot säilyisivät tuleville sukupolville. Isoäiti katsoi sivusta hymyillen. Axel, sinä et vain ota kuvia, sinä annat näille esineille uuden elämän, hän sanoi lempeästi. Kun kuvat olivat valmiit, Axel tulosti niistä kauniin albumin ja lahjoitti sen isoäidilleen. Siitä tuli perheen aarre, joka kiersi sukupolvelta toiselle aivan kuten ne kullat, hopeat, korut, sormukset ja perintökalleudet, jotka olivat olleet hänen kuvausprojektinsa sydän.